No niin pojat! Jaappa, hommi! Ihan teilumaa! Me vai? No te! Aika rahaa! Mani! Jap! Pahkaa mitä on! Niin, nyt se lähti. Joo, mennään soittaa. Mikäs kepa saata tämä? Laita Flying B. Y-K. Hei, mikä biisi? En muista kuin yksi. Ai niin, vedetään se. No niin. Joo. Y-K-K-D. Päivän vaatimus on burnout sekä masennus. Ne lammaslaumaa uutta odottaa. Korvaamaton olet, suotta siis nuo leskelet. Pomomiesten perseet hymyillen. Maksa pois! Kivitalon laina. Maksa pois! Auto Saksan maa. Leipäjonon pääsua odottaa. Nyt velkavankki kortiston miettii tottako tää on. Koska eilen hän työuraa juhlittiin. Myös niille annoi telannon. Nyt on täysin arvoton. Tää pudotuspeliä on elämän. Maksa pois! Sanmo!